Mä oon Emmi, 24-vuotias ja ohjaan vapaa-ajallani Talkooteatterin nuorta puolta. Tänä vuonna mä valitsin meidän näytelmäksi Heinähattu, Vilttitossu ja Rubensin veljekset. Tää video on osa mun opinnäytetyötä ja tällä videolla mä vien teidät pienelle matkalle teatterilavastuksen maailmaan. Teatterimme toimii talkoohengellä, toisin kuin ammattilaisteatteri. Heillä on pääomaa lavastukseen, mutta me toimimme lähinnä nollabudjetilla, joten luova ajattelukyky on plussaa. Teatterilavastus on pitkä prosessi, joka on näytelmän kannalta todella tärkeä elementti. Koska toimin ohjaajana, olen ihanteellisessa tilanteessa ja saan päättää koko esityksen maailman. Me tehdään Brain Blasters-haaste meidän ohjaajalle Emmille ja se ei sitten tiedä, että nämä on tosi kirpeitä. Alkuvaiheessa, kun lavastuksia ei vielä ole, ne luodaan mielikuvitusta käyttämällä. Tänä vuonna käytimme mökkien hahmottamisessa mattoja. Näin näyttelijät tietävät, mistä kulkea, eikä kukaan kulje tulevien lavasteiden päältä. Lavastuksen suunnittelutyö pitää aloittaa ajoissa. Lavastuksen on oltava valmis ennen kuin harjoitukset alkavat. Jos suunnitelmaa ei olisi, ei näytelmää voisi alkaa harjoitella, koska paikat pitäisi olla päätettynä. Pitää olla päätettynä, mihin kukakin kulkee, mistä kukakin tulee, ettei kukaan kävele tulevien lavasteiden päältä. Näin säästetään kallisarvoista harjoitteluaikaa. Lavastuksen suunnittelu alkaa näytelmätekstin lukemisesta, joka vaatii todella monia työlukukertoja. Sen jälkeen alkaa suunnitelman tekeminen. Monen valvotun yön jälkeen suunnitelma alkaa hahmottua päässäni. Joskus öiden valvominen johtaa tähän. Päässäni oli selvillä, minkälaisen maailman halusin esitykseen luoda. Suomen kesä, pastelliset sävyt, mahdollisimman luonnollisuudesta poikkeava. Värit olivat myös tärkeässä osassa tässä esityksessä. Ammattilaisteatterissa lavastajat yleensä rakentavat pienoismallin, mutta ajan ja budjetin vuoksi me emme sitä tee. Apunani lavastuksessa toimii teatterissamme jo pitkään vaikuttanut henkilö Pekka Mäkinen. Hän on kauan tehnyt teatterimme lavastuksia ja häneltä olen oppinut paljon. Tänäkin vuonna Pekka toimi apunani, koska en olisi mitenkään yksin selvinnyt kaikesta. Koska pienoismallia ei tehdä, hahmottelen lavastussuunnitelman A4:lle. Haastavinta lavastuksessa on saada toimiva kokonaisuus, joka on myös toteutettavissa. Ideoita olisi vaikka mihin, mutta raha ja todellisuus aina vähän himmaavat ideoita. Koitan myös lavastuksissani pitää päällimmäisenä ajatuksena sen, että näytelmäkuvaa ei joutuisi kauheasti muuttelemaan, eli lavastus pysyisi samana koko esityksen ajan. Näin säästytään turhilta kolisteluilta ja pimennyksiltä, jotka mielestäni hajottavat esityksen tunnelmaa. Päätavoite olisi saada kaikki samaan tilaan ja verhoillakin voi pelata aika paljon. Lavastuksessa on otettava huomioon, minkä kokoinen lava on, mitä sinne voi sijoittaa, mitä sinne ennen kaikkea mahtuu samaan aikaan. Ensiksi pitää sijoittaa paikat, mitkä paikat ja lavasteet ovat välttämättömiä esitykselle, että esitys pysyy kokonaisena. Tässä esityksessä keskeisiä paikkoja, joita halusin tuoda lavalle, oli Villa Myssy ja Villa Commodore, eli nämä mökit. Sitten pienempinä elementteinä halusin tuoda lavalle myös Alibulenin neitien kodin, poliisiasema ja maitolaiturin. Auto piti myös jotenkin sisällyttää kuvaa. Esitykseen olisi myös saatava
kesäisiä maisemia, kuten järvi, puita. Voitte vain kuvitella Pekan ilmeen, kun kerroin, että tänä vuonna haluaisin lavalle 2 mökkiä, Alipullenin neitien kodin, poliisiaseman, maitolaiturin, järven, puita ja auton. Suunnitelmaa tehdessä pitää myös muistaa ajatella se, että lavastus on toimiva, näyttelijät pystyvät sujuvasti ja helposti liikkumaan lavalla niin, etteivät lavasteet ole tiellä. Kun suunnitelma on valmis, tulee vaihe, jossa aloitetaan lavastuksen esinehankinnat. Teatterilta löytyy aika paljon itseltään pientä rekvisiittaa, kuten puhelimia, mattoja, laukkuja, tyynyjä, hyllyjä ja muuta sälää. Omalaatuisemmat tavarat hankitaan kirppiksiltä, ilmoituksilla Facebookissa ja kyselemällä. Ryhmän kanssa yleensä pohditaan, keltä löytyy kotoa mitäkin, ja yleensä aina löytyy kaikki tarvittava. Muun muassa kumiveneen ja kitaran saimme lainaan, kuin myös teeastiaston. Lavasteiden rakentamisen aloitimme hankkimalla vaneeria, puutavaraa, koukkuja, saranoita ja muita lavastukseen tekoon käytettäviä materiaaleja. Auton ja puun leikkasimme kuviosahalla vaneerista, kokosimme myös puusta maalaustelineen. Teimme matalan maalaustelineen, ettei se peitä liikaa näyttelijöiden kasvoja lavalla. Tässä vaiheessa sanottakoon, että minä en ole kaikkea yksin mitenkään pystynyt tekemään. Suunnitelma on käsialaani ja olen ollut mukana rakentamassa kaikissa vaiheissa, mutta olen myös pitänyt talkoita, jossa delegoin hommia muillekin. Pidimme myös maalaustalkoot, kimpassa hommat hoituu nopeammin. Maalaustalkoissa maalasimme lavasteita pasteliväreillä, ainoastaan maitolaituri noudatti vanhan ajan tunnelmaa olemalla punainen. Isoimmat lavasteet rakennetaan säilytystilan puutteen vuoksi vain muutamaa viikkoa ennen ensi-iltaa. Isojen lavasteiden materiaalihankinnat syövät eniten budjettia. Lavasteet teemme yleensä kimaran tiloissa tai muualla, missä on vain tilaa. Lavasteiden rakentamisessa on otettava huomioon, että ne kestävät koko näytelmän ajan hieman kovempaakin käyttöä. Mökin rakentamisessa oli otettava huomioon, että 4 näyttelijää mahtuvat mökin sisälle yhtä aikaa odottamaan lavalle menoa piilossa yleisöltä. Mutta mökkiin piti myös mahtua paljon pientä rekvisiittaa, sekin oli otettava villamyssyn rakentamisessa huomioon. Huvilaa eli Villa Commondorea tehdessä oli otettava huomioon se, että mökissä on paljon liikkumatilaa, koska siellä tulee myös olemaan kohtauksia. Alipullenin neitien olohuone ja poliisiasema mahtuisivat pienempään tilaan. Lavasteet kootaan vasta viikkoa ennen ensi-iltaa, ne vievät niin paljon tilaa. Haasteellisinta tässä työssä oli saada mahdollisimman paljon elementtejä lavalle, mutta kuitenkin niin, että kulkureitit pysyvät auki. Näytelmä on myös todella vauhdikas, joten ohjaajana sain pohtia pääni puhki, miten lavasteet sijoitellaan, että siitä tulee myös toimiva. Just opittiin Jukan kanssa, mikä on torksi. T40. Se on semmonen... Näytä se. On. Tuommoinen kanta toi. ruuvissa. Niin, se on se. Torks T40. Mä muuten valmistun sisustajaksi. Hyvä, että mä opin sen.
esityksessä... Ja voi. Pienempinä elementteinä halusin tuoda myös... Tässä esityksessä keskeisiä paikkoja, jotka halusin tuoda lavalle, oli illamesseja. Tää meni pilalle.